Niko Salo. Kolmas finaali on tauonnut tällä kertaa. Niukka tappio Klassikille pitkästä aikaa päällimmäistä ajatuksesta ottelun jälkeen. No päällimmäisenä nyt jäi mieleen toi viko erä meidän vitosen YV, ettei saatu maaliaikaa ja sitten tuomarit tasotti sen sitten, että sai Tepsikin vitosen siihen ja ne käytti paikkansa hyväksi. Tiukkaa peliä ja Tepsi on nyt ruvennut pelaamaan tosi fiksusti, että meidän pitää nyt pallollista peliä parantaa ja paremmin löytää niitä tontteja, miten päästään maalipaikalle. Tosiaan näytti vähän siltä, että sarja heräsi ehkä henkiä, että oli tunteetkin pinnassa kaukalossa. Joo, siis ihan mieletöntä pelata, että on älyttömän kovaa vääntöä ja tosi semmoinen kansainvälinen salliva linja tossa, että saa kunnolla tosissaan vääntää, että on kyllä siisti pelata. No minkälaisia ajatuksia noista kahdesta punaisesta kortista? Kuitenkin aika ratkaisevia isoja jäähyjä loppu. No, mä itse asiassa nähnyt kumpaakaan oikein kunnolla, niin en pysty kommentoimaan. Onhan noin aina pahoin noin vitoset, että niissä on. Aina muuttaa pelin luonne paljon. No, mitä teidän pitää parantaa nyt, että Turussa sitten kääntyy kelkka taas toiseen suuntaan? Kyllä vaan enemmän taisteluilmettä, että Tepsi painaa kovaa päälle, että nyt toksin kappailut pitää voittaa ja sitten pallon kanssa maltilla hakee se paikka.